Jee. Kaket sulta Maikkulaan, part 2. Testataan. Kävelen kaket sulta Maikkulaa, aasta ykkösluokan huumausaineita, vippi taivaaseen ja maasta tatteja, värit päälle muuten musta valkoiseen Maikkulaa. Minä sekä Panu paikallisi hattivatteja, rattia, pari sale halavinta konttia, molemmissa käsissä kantaa, korkkaa kaataa ja kotia konttaa, nopeat pistää, pumput kurkku pomppaa, mutta parempi sekin kun hittaat, oikein nautittuna hengitys stoppaa, elämäsi filmissä pahasti floppaa, kriitikot ei ylistä vaan kiskoo, alista nokkaa, yli annostus, tolejen korkeuden kajastus, kaukaisuudessa, välissä vaan Milky Way, maailmassa uudessa, maailma uusi järjestys, kello 666, pitkä aikaväli, suuri suunnitelma, vähentää väkeä ja pitää siihen asti ruodussa, merkityillä teillä jonossa ja parkkiruuduissa, viuottimien luvatussa maassa, viinahuuruissa, muutakin kuin bensa liikkuu suonissa, varjossa demonit ne vuotaa kuivii, tyhjentää lippaa pimeyteen, luistin taakse. Ja varmisti irti, liipasi pohjaa, herkkänä laukeaa, kun vähän hipasee. Nokkaa purstilla naamalle, pakoauto verinen kirves ja gramman lainit. Toisen gramman kiskoon, kun ottanut vanhaan markaan painit. 3 kruunua kenttä sai, kun saiki, kaikki 3 Suomea kuninkaan poikii. Ja paikalliset noitii. Kato, kuuntele, ole, elä, tunne, tytöt poikima, väärät oikeat, laitto matkaansa, jotain uutta alulle, totuudessa ei pitänyt olla tilaa saduille. Iloisesta alussa ja loppu haiskahtaa, todella karuistakin karuille, ei edes tarvis olla koira, että pääsee kovinkaan hevillä hajuille, tila feng shui mielentilakseen. Kiltojen kilta ja optasen overleader, sama joka enemmän aina vastaa laittaa. Piiri pieni virta, piiri, killa tai killa, istuu auringossa tyynenä terassilla. Grilli parilla, snorttaa rulla, tulla $100 paperilla. Ennen kuin enempää otettiin ja otetaan tippa mansikkajauhoa, enkä valkoisen sokeri tai mihinkään helvetin kermavaahtoa. Mielentila vapaa, vie vasta puolen mielestäkin tilaa, just saavutetun hyvän aggression tuli tänne pilaa. Kokeillaanpa vielä ihan läpällä. Tää on vikan, näin. Okta liikkuu varjoissa, varjoista varjoihin, kylmiin väreisiin ja nouseihin karvoihin. Sydän lyö kun lyö, joskus jättää välistä ja yleensä lyö liikaa. Elä oma elämänsä niin kuin ois rinnassa tilaa. Eli just niin kuin minä, pakko arvostaa on itiäkin joskus. Tiedosta olemassaolo välti possut, lortot lennosta kostus. Vastavoima vaan vaati persoonani joskus, ei robotti, zombi tai kooma. Syvät montu tai päähän potkut, valkoinen valo on kuolematon, eikä seuraaja seuraava hautaa astuja. Okta rekitää laatu raita, vaikka langat helposti sotkussa on. Tää biitin taika tässä potkussa on, ja verseet loppuu mietitty on. Verraton kompo, kyllä tää on tuotteen tultaava koneisto. Kun luottaa ei voi mihinkään, täysin vastakohta on totuus tää. Yleisviestä, että ehdi kykene tai haluakaan tehdä asialle yhtään mitään. Järjestelmän läpi paska heivaa, osa porukasta ulos ja osa sisään. Tietää kyllä vaikkei muistaskaan mitään, turvaväli ottaa, hyvä on pitää. Turvaväli oktaa, hyvä on pitää. Lain toiselle puolelle viisallakin vietti vetää. Ei voi mitään, sinne kuolemme mielellämme. Tai sitten jäähän toista uutta alkua tänne. Se on old world order, in the confront corner. Täällä taas vanhat ja uudet ystävämme. Ystävä ei oo ystävämme. Joukossa tyhmyyttä ekstraktiksi tiivistämme.
elämme käänteinen toleranssi, kun salvi ja divinoru. Idiokrasy ei oo satiiri vaan tulevaisuuden näkymä, ydinperheet, koulutus ja lapset, koko pohja tuhottu on. Perustuslakiin hyökätty, lampaat vaan nyökännyt, läpi menneet huiput alas työnnetty. Onhan tää myrkytetty, mutta ei saa valittaa, syökää nyt. Luonto kanssa eläjämme todistaa tapahtuneita, toistaa perinteitä, jauhoja ja pillereitä, miekat ja kilvet, tytöt, rotat ja muut teidän fanit ja senien korvilla kuuntelijat. Oletteko valmiit liikkaamaan kätenne niille sormin, millä ootte vuodesta toisen syöneet räkäänne? Laki tässä lueskelee just hätäänne, ymmärtää lukemansa omalta kantilta, omasta puolesta. Luetu ymmärtäminenkin on nykyään suolesta, liikkuvaan kohteeseen silmään nuolesta. Metsästys jousella, vastakaari suoraan Suomesta, kaikki toisia vastaan ja kaikki yhden puolesta. Kun kysymys on Ruotsista, niin vaikka vasurilla side silmillä, svedu overkilla vie pinnan alle yläpuolelle jää vaan hiljaiset sillat, hypätessä uhreilla tapa kiljahella, pusi isolla kirjaimella, korvis Tommy Wright kolmas hiljaisella, kuule viimeiset pulputukset, vettä piripintaan, keuhkojen tilavuus loppuu yhdellä siemauksella, silmistä katoaa pilike, DMT, trippi, multi, huipennukset, fluorikuori, käpyravasella teki lähtösi kivuliaaksi, antipsykotti, sytostaatti, syöpähoito, vitun sitaatti, kohtalokas pähkinä kuoressa, aaltojen päin, puolelta toiselle kallistu paatti. Isoveli setä Samuli sopimattomasti, kouri väkisi makasi kuoleman jälkeenkin, siksi sielun kerta toisensa jälkeen jätä jälkeeni. Tummi vesi hyisee syli, saatan toiselle puolelle. Sielusi myyty kuolette, jos kuolette, nyt punnitaan mitä tulemaan pitää. Myöhäistä enää on tehdä mitä, eikä repiköinti auta mitään. Ei ruusut kasvata, on seilorihauta. Jumalauta, ei ruusut kasvattaa, on seilorihauta. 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 No roses grow on a sailor's grave.